Sujuvaa sotea podcastissa puhutaan sujuvasti sotea ja keskustellaan aiheista, joiden avulla voidaan sujuvoittaa ja turvata suomalaista julkista sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Podcastin tarjoaa 2MIT Oy, joka on hyvinvointialueiden sosiaali- ja terveydenhuollon ICT-ratkaisuja ja niiden tukea tuottava julkisomisteinen yhtiö. Moi kaikki, hei tervetuloa Sujuvaa sotea podcastin pariin. Tänään on meillä taas mielenkiintoinen aihe. Me puhutaan tulevaisuuden IT-työstä. Se jos joku on kovassa murroksesta, ainakin kun mä täältä sivusta katselen. Mutta katsotaan, mitä kaikkea siellä tapahtuu, mitä kaikkea siellä ehkä tulee tapahtumaan. Ja meillä on taas ihan mahtavat vieraat täällä tänään. Tällä kertaa 2MIT:stä. Eli tästä meidän sujuvaa sotea taustalla olevasta yrityksestä. Ja meillä on Kati Pöllänen, tervetuloa. Kiitos. Antti Ailio, tervetuloa sullekin. Kiitokset. Ja Marko Ranta, tervetuloa. Tänään lähdetään katsoa siis tosiaan tätä tulevaisuuden IT-alaa, mutta ennen kuin mennään siihen, niin olisi kiva kuulla vähän teistä. Teidän omia taustoja ja aloitetaan Katistusta, että kerro kuka sä oot ja mikä sun rooli 2MIT:ssä on. Ja myös mua kiinnostaa kauheasti, että miten sä oot päätynyt tälle alalle ja tähän tehtävään. Joo, kiitos. Kati Pöllänen ja 2MIT:llä toimin liiketoimintajohtajana sovelluspalveluissa. Eli tämä meidän liiketoiminta vastaa siitä, että noi sote-ammattilaiset saa toimivat ja ajantasaiset järjestelmät käyttöön, ja jotka toivottavasti enemmän helpottaa heidän työtä kuin vaikeuttaa sitä. Ja meillä on 300 henkilöä siinä osastolla töissä, osin sote-ammattilaisia ja osin IT-ammattilaisia. Ja omasta taustasta sen verran, että mä en ole IT-alan ihminen ollenkaan. Alun alkaen olen kemistiksi opiskellut ja tehnyt väikkärin kemian alalta, ja sitten päädyin metsäteollisuuteen useammaksi vuodeksi metsäteollisuuden innovaatioiden pariin. Ja sitten tuli sellainen olo, että pitäisi kokeilla jotain ihan muuta, ja päädyin hakemaan tähän 2MIT:n edeltäjään toiseen niistä ja Medi-IT-nimiseen, ja sinne pääsin sitten. Kerroin haastattelussa, että mulla ei ole minkäänlaista IT-taustaa, mulla on toki terveydenhuoltoalan koulutus myös, ja sitten henkilö, joka oli palkkaamassa, että ei se mitään, että kyllä sen oppii. Ja ensimmäiset 4 kuukautta oli aika kauheata. Niin kuin ne usein on. Niin, se usein on, että aika vierasta aluetta, mutta nyt on ollut 8 vuotta kaiken kaikkiaan täällä töissä, ja voin sanoa omasta kokemuksesta, että todellakin oppii, ja kaikesta siitä taustasta ja kokemuksesta, poikittaisesta taustasta ja kokemuksesta on tosi iso etu tälläkin alalla. Joo. Mä itse uskon ehdottomasti siihen, just semmoinen monipuolinen ajattelu, että mun mielestä meidän ehkä kannattaakin siirtyä pois semmoisesta aika niin kuin laatikkomaista ajattelusta, että minä olen insinööri, minä teen juuri näitä, vaan just nimenomaan se, että sulla on erilaisia kokemuksia, niin mä luulen, että se on yksi tulevaisuuden juttu. Hei, kerro vähän, että millaisia niin kuin rooleja sit siellä sun siinä 300 tyypin porukas on, että minkälaisia tehtävänkuvia esimerkiksi siellä on? Joo, aika monenlaisia. Eli meillä on niitä henkilöitä, ketkä suoraan tukee niitä sote-ammattilaisia siinä työssä, eli ratkoo heidän haasteitaan niiden järjestelmien käytössä. Kaikki potilastieto on siellä IT-järjestelmässä, niin he auttaa heitä niinku ratkomaan sellaisia jokapäiväisiä ongelmia siellä mahdollisesti. Sitten niitä järjestelmiä täytyy ylläpitää. Meillä on sitten teknisempiä ihmisiä, ketkä ymmärtää, mitä siellä järjestelmän taustassa on ja miten niitä täytyy hoitaa. Sitten meillä on uusien järjestelmien käyttöönottoja ja vanhojen päivittämisiä, eli niihin projekteihin meidän ihmiset osallistuu. Ja sitten meillä on sitä, että me huolehditaan siitä, että se koko järjestelmäkirjo on asiakkaalla käytössä. Niin sitten meillä on ihmisiä, jotka huolehtii siitä, että se toimittaja, joka toimittaa sen järjestelmän, tekee sen, mitä se lupaa, ja sitten asiakas viime kädessä saa kokonaisuutena, mitä se lupaa, tämmöistä palvelupäällikköhommaa. Niin just, mä just kysyin, että mikä se titteli on. Joo. Eiku hyvä, tosi mielenkiintoista niin kuulla ja nähdä vähän just siellä ehkä, että okei, mitä kaikkea siellä on, koska tekin teette niin paljon, niin jotenkin se tulee tämmöinen konkreettia mieleen. No mutta hei, mahtavaa, kiitos, toi oli hieno. Mites Antti, mikäs sun tehtävä on 2MIT:ssä ja mikä sut on tänne tuonut? Joo,
mä oon osa meidän strategiatiimiä ja sitten jos vielä tarkemmin sitä, että mitä me tehdään, niin mehän ollaan osa näitä hyvinvointialueita ja julkista sektoria, niin meidän tyyppinen toimija toimii niillä ehdoilla, mitä meidän omistaja-asiakkaat meiltä pyytää, jolloin meidän tiimin tehtävä on keskustella niiden omistajien kanssa ja selvittää, että minkälaisia palveluita ne haluaa meidän yhtiön tuottavan. Et se ei mene niin päin, että meillä meidän johtoryhmä miettii, että mikä menisi kaupaksi, vaan se menee niin päin, että siellä ne meidän niin kuin hyvinvointialueet pohtii, että mikä on se asia, mitä teidän pitäisi tehdä, ja me käydään sitä keskustelua. Mikä tavallaan tarve sieltä nousee. Joo, ja siis silleen, että kun se toimii myös siten, että sitten kun ne haluaa, että me toimitaan heidän palveluntuottajien osaan, niin meitähän verrataan siihen heidän omaan tuotantoon. Eli sitten he siirtää yleensä ne ihmiset, tilat ja muut meille, että ei ole sellaista päällekkäistä osaa me ja he, vaan että sitten me tuotetaan sitä heille ja me ollaan vähän niin kuin osa sitä heidän omaa tuotantoa, mutta kun meillä on paljon omistajia, niin sitten he saa lisäarvoa siitä, että me tehdään sitä kimpassa monelle. Eikö niin, just se synergia, mikä on tullut. Tästä se tulee, ja varsinkin näissä IT-palveluissa, missä on erityisosaamista, niistä on niin vaikea löytää, niin jos niiden kaikkien pitäisi tehdä se itse, niin se olisi tosi haastavaa, että se on paljon helpompi näissä tietoturva- ja muissa asioissa, että me löydetään sitten meille tämmöinen nyrkki, ja sitten se voi palvella useampaa. Eikö joo, se on tullut näissä aikaisemmissa jaksoissa hyvin esille, että kyllä toi on tosi järkevää, ettei niinku polkupyörää koko ajan keksitä uudestaan, vaan just pystytään niinku hyödyntämään sitä osaamista ja sitten just siellä, missä tarvitaan ja näin, niin toi kuulostaa tosi fiksulta. Ja kuitenkin niinku, kun me katsotaan tuossa sote-alaakin ja kaikkea, niin tuntuukin, että kun itsekin tulee bisnesmaailmasta ja on niinku itsellä IT-konsulttitausta, niin kyllähän se on kuitenkin se tosiasia, että on tosi hyvä, että me myös niinku yritetään koko ajan virtaviivastaa ja tehdä tehokkaastikin, että kuitenkin tänä päivänäkin siitä puhutaan paljon, niin mun mielestä tämä on ehdottomasti hyvä juttu, mitä te teette, just toimimalla tälleen. Oletko sä ollut kuinka kauan? No mä oon ollut 6 vuotta talossa, ja mulla on tosi pitkä tausta tuolta finanssipuolelta, erityisesti on ollut alun perin ihan investointipankkiiri Suomessa ja maailmalla erilaisissa tehtävissä hyvin pitkään. Ja sitten jossain vaiheessa tulee sellainen olo, että nyt tämä osataan, että pitää vaihtaa alaa, niin päädyinpä sitten sote-ICT-alalle ja aloitin sitten sieltä niin kuin reset-nappulaa painamalla pohjalta opettelemalla IT-saloja ja muutamassa yrityksessä ja sitten sitä kautta päädyin tänne 2MI:lle. Kiva on ollut. Tälleen. Joo. Tämä kuulostaa, just tuossa sanoinkin tuossa taustalla, että kuuntelen tämmöistä moraalinen kunnianhimo Rutger Bregmanin uutta kirjaa, niin sitten mä niinku jotenkin koen, tämä voi olla vaan mun niinku näkemys, mutta mä koen, että jollain tavalla, että tässä on teidän niinku kuitenkin, että me tehdään sote-alaa, niin mä koen siinä vähän napsun enemmän merkitystä kuin jonkun toisen asian teknisissä ratkaisuissa esimerkiksi. Että kyllä mä niinku voisin kuvitella, mutta mä en tiedä, miten sä kun oot siirtynyt eri puolille, että koetko sinä, että onko tässä niinku syvempää merkitystä? Niin, tämä oli varmaan siellä tausta-ajatuksena, että kun vaihtoehto, että jos sä niinku ensin kaupittelet rahaa, joka on aika helppo, koska sehän menee kaupaksi, kunhan se kate on kohdallaan, niin asiakkaita riittää. Niin. Että se on hyvin erilainen maailma, niin todellakin niin tässä on varmaan ajatuksena se, että tässä tehdään ehkä vähän enemmän niin kuin hyvää ja vähän enemmän yhteiskunnallista. Niin kuin, että kyllä tässä on niin kuin erilainen taustaperä. Mutta kyllä silti sieltä taustalta on jäänyt tämä tämmöinen vanha kunnon Excel-maailma, että katsotaan niitä lukuja ja sitten punakynällä vedetään ruksit yli, että ei kannata. Ja tämä on ihan hyvä, että ei sille ajattelumaailmalle pääse mitään, että jos joku on liian kallista ja ei toimi, niin sitten niin kuin ei malta olla sanomatta. Niin, mutta eihän ne toisiansa poissulkeviakin. Välillä kun mä puhun päivätyössäni tunteista ja järjestä, niin mä sanon, että ei ne niin kuin poissulje, että ei se tarvitse olla silleen mustavalkoista. Hei mahtavaa, tervetuloa. Marko Ranta, mikä sun tarina on? Miten olet päätynyt tänne ja mitä teet? Niin, tarina on monitasoinen varmaan munkin kohdalla, mutta tosiaan Katin kanssa meillähän on 3 liiketoimintaa ja on 1 liiketoiminta, joka on minun vastuulla, on tietotekniikkapalvelut ja toimin siinä liiketoimintajohtaja, niin kuin Kati tuolla sovelluspalveluissa. Ja meidän tehtävän kuva tietysti, vaikka puhumme tänään sotea, niin perustietotekniikkapalvelu, sehän ei sinänsä ole soteen riippuvainen. Totta kai sieltä tulee tiettyjä reunaehtoja, joita pitää huomioida sitten niissä ratkaisuissa, mitä me tehdään ja toteutetaan, mutta onko se sitten pankkiala vai onko se sitten
jotain muuta elektroniikka-alaa, niin tietotekniikkapalvelut, se on niin kuin koneita ja verkkoa ja palvelimia ja nykypäivänä pilveä ja mitä kaikkea muuta. Mutta toki sieltä tulee niitä reunaehtoja sitten, minkä tapaisia ratkaisuja me rakennetaan. Mutta oma tausta on sen verran tietysti, niin tietotekniikka on ollut mulla sitten taas, niin kuin, että mä oon se IT-ihminen ja helposti valunkin ehkä teknologisiin asioihin ja puhunkin välillä vahingossa semmoisia, mitä ei ehkä enää tarvisikaan, mutta koulutukseltaan jo tietotekniikka käynyt koulutukseltaan, sitten on vähän kaupallistakin koulutusta. Urani aloitinkin tietoteknisissä asiantuntijatöissä, vähän vajaa 15 vuotta tehnyt siellä, ja siellä on ollut sitä elektroniikkaa, teollisuutta, missä sitten ollut mukana, ja nyt 13 vuotta sitten 2MIT:ssä ollut matkassa mukana, ja oikeastaan koko tämän 13 vuoden aikana on ollut sitten johto- tai esimies tehtävässä, että se asiantuntijarooli on vuosi vuodelta hävinnyt, ja ehkä tästä mun taustasta kaupallinen ja tekninen, niin sitten on jo ollutkin hyötyä nyt tähän nykyiseen liiketoimintaan vetovastu, eli meidän osasto on semmoinen kans 330 hengen osasto, ja osaajatasot on tosi monen tasoisia osaajia, että meillä on sekä tietoturvaa että tosiaan verkko-osaamista että konesaliosaamista ja sitten on sitä työasemaosaamista. Juurikin noita Katin mainitsemia järjestelmiä, eli meillä on hyvin vahva linkki tietysti, mitä Kati tuottaa sinne loppukäyttäjille niitä järjestelmiä, niin me tuotetaan sitten se taustajärjestelmät, jotta nämä kaikki palvelut sitten menee sinne. Ja ne soittaa sitten teidän tiimille, jos ei se toimi joku, mitä ne on jo tehnyt. Niin, puoli jo toisin soitellaan. Kyllä. Joo, tietysti meillä on sitten myös tämä tukipalveluosasto, eli meidän SPOC, eli tämä niin service desk, eli se ensikontakti näille loppukäyttäjille, kun se järjestelmä ei toimi tai se kone ei toimi, niin ne soitetaan meille ja sitä mukaan sitten talon sisällä reitittyy niin sanotut palvelupyynnöt sitten toisille osastoille ja niille, ketkä osaavat sitten sen osa-alueen tehtävät. Et sen takia meitä on aika monin tahoisia osaajia meidän osastoillamme kertynyt tässä vuosien varrella. Niin, mutta siis ymmärsin mä oikein, että siellä on siis niinku hands-on-tyyppejä, jotka on siellä niinku oikeasti auttamassa, laittamassa tai järjestelmiä kuntoon, ja sitten on ehkä semmoisia, jotka niinku katsoo, että kaikki sujuu päältä. Joo, että asiantuntijoita monelta eri tasolta. Ihan sieltä kentältä, eli mennään sinne ihan loppukäyttäjän, sen sote-ammattilaisen viereen mennään ja autetaan siitä ihan päivittäisen ATK-laitteen käyttöönotosta ja järjestelmien opastuksesta. Ihan siellä hands-on, mutta sitten on niitä meidän tietoturva-ihmiset ja konesali-ihmiset, niin ne on siellä, ei niitä kukaan koskaan oikeastaan edes näe eikä kuule, mutta ne tekee niitä magic-temppuja sitten, että järjestelmät toimii. Niin tietää kyllä, kun ne puuttuu. Tai sitten niin kuin mä muistan, että kun meillä aina kutsuttiin projektiin se serverityyppi, joka oli silleen jumalasta seuraava, kun se tuli ja se selvitti ne ongelmat, mitä me ei ymmärretty, niin me oltiin halleluja, nyt se tulee auttamaan ja tekemään niitä taikoja. Joo, mutta aika hyvä niin kuin semmoinen, tiedätkö, taas tekin olette hyvä esimerkki siitä yhteistyöstä ja kuinka me tarvitaan kaikki, että minne ollaan menossa, onko meidän strategia oikea, tehdäänkö oikeita asioita sinne, mitä asiakas tarvii, ja sitten toimiiko se niin kuin monella tasolla, niin kuin ne hardware ja software ja kaikki tasot. Voisi melkein sanoa, että ei meillä oikeastaan toista ole ilman toista. Että Niinpä, meillä on niin kuin toistemme jatkumo tässä tietotekniikka- ja sovelluspalveluissa, ja se on varmaan niin kuin meidän firman tämmöinen erityispiirrekin, että tuotetaan se koko ketju. Justi. Ja siitä ehkä onkin hyvä aasinsilta siihen, että nyt tuolla voi linjoilla olla tyyppejä, jotka ei ehkä niinku tunne 2MIT niin hyvin. Me ollaan tässä nyt jo saatu vähän palasia tähän palapeliin, mutta voisiko tässä joku esitellä mulle, että vähän katsotaan Anttia, että niinku vähän silleen pähkinänkuoressa, että okei, että 2MIT:n tehtävä, mitä te nyt teette nyt semmoiselle ihminen, joka ei tunne, niin ehkä sen voisi vielä kiteyttää. Joo, ensin siis kyllä kaikki lähtee siitä, että ymmärtää, että miksi me ollaan olemassa ja ketä varten. Niin kyllä me ollaan hyvinvointialueiden omistama ja me tehdään työtä heille sitä varten, että heidän ammattilaiset, eli ne sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijät ja pelastuslaitoksen työntekijät, että ne voi joka päivä tehdä työtehtäviä häiriöttää hyvin. Ja se on niin kuin se, mikä meitä ohjaa. Ja totta kai me ollaan tukipalvelu, me liitytään IT-hen, niin silloin meidän pitää osata kaikki se, mitä siihen IT-seen liittyy, jotta näitä ongelmia ei sitten kasata sinne
organisaatioille ja he voi tehdä sitä omaa työtään. Tämä on niin kuin se iso kuva. Ja voi vaan kuvitella, niin kuin Marko sanoi, että kuinka paljon erilaisia rooleja se vaatii sitten, että ne asiat toimii ja että tänä aamuisin niin kuin ne asiat on kunnossa. Että toi on se meidän perustehtävä. No, me tullaan vähän tähän tulevaisuuden työhön, missä me nyt niin kuin tällä hetkellä ollaan sitten, että jos otetaan tällaisia niin kuin ajan polttavia kysymyksiä, että toi on niin kuin pitkän tähtäimen juttu, joka ei muutu tästä mihinkään, niin just tällä hetkellä, niin kyllähän kaikki lukee lehtiä, että millaisia säästötoiveita valtiovallalla on näille hyvinvointialueille, että Suomelle ei mene ihan hirveän hyvin ja ei nyt ole näköpiirissä, että jostain tulee ihan kauheasti lisää euroja, ja taas tulee tämä eurot sieltä. Niin me ollaan nyt tietenkin sitten niinku oltu viime vuosina ja lähivuosina, kun näitä hyvinvointialueet pystytään, niin meillä on ihan hirveän tärkeä rooli nyt sit myös katsoa siinä, että me ollaan mukana näissä talkoissa ja huolehditaan siitä, että jos hyvinvointialueiden täytyy saada rahansa täsmäämään, niin me ollaan osa sitä kokonaisuutta. Että ei meilläkään nyt sitten niinku mitään niinku kauhean uusia pellepelottoman innovaatioita ryhdytä pohtimaan, vaan että se on laadukasta ja tehokasta se työskentely, mitä me tehdään, saadaan kaikki kuntoon. Ja sitten semmoinen toinen, mikä meille on myös haasteellista tällä hetkellä, mitä me tehdään, mikä syö meiltä aika paljon niin kuin aikaa resursseja, on se, että näähän ei ole kovin vanhoja nämä hyvinvointialueet. Nehän on uusia organisaatioita ja nehän koostu tällaisista useista eri kunnista, jostain sairaaloista, ja sehän on kyse siis niin kuin kymmenien organisaatioiden niin kuin fuusiosta, ne pannaan yhteen. Se on ihan hirveän vaikea prosessi, kun jokaisella on omat järjestelmänsä, niillä on kaikilla omat HR-systeeminsä ja taloushallinnot ja miten ne käsittelee potilastietoja, niin nyt meillä on sitten vielä niin kuin heidän kanssaan, ja meillä on vielä yksi liiketoiminta, että meidän tehtävähän on nyt niin kuin koittaa saada aikaiseksi tämmöiset niin kuin alueelliset palvelukokonaisuudet. Joo. Ja se työ on vielä pikkusen kesken. Että päästään. No joo. Tämä oli kohteliaasti sanottu, että laittoa vaille valmis. Niin. Tämä on vähän sama kuin muutettiin talo, että onko nyt kaikki valmis? Älä kysy ikinä talonrakentaa, onko kaikki, koska ikinä kaikki on valmista. Joo, no, tämä on se kaikki. Meille on niinku pyydetty, että tottahan toki kun se menee just siihen, että jos jokaisella kunnalla on ollut joku vaikka järjestelmä niihin asiakastietojen käsittelyyn, niin eihän ne hyvinvointialueella tarvitse kuin yhden. Joo. Onhan se nyt ihan massiivinen sitten, ja sitten kun niitä on tuhansia, ja meilläkin yli 300 toimittajasuhdetta, niin sen kaiken siivoaminen, niin tässä menee vielä ehkä pikkuhetki. Just viime jaksossa laittoa vaille valmis, ja sitten sen jälkeen niin siitä päästään tekemään uusia asioita. Ja sitten toi pitää kaikki tehdä myös silleen, että ei ole olemassa nyt sit mitään niin kuin ylivertaisen suurta investointirahaa. Et parhaan me yritämme, ja aika hyvin on pärjätty. Mä oon aika ylpeä meistä. Joo, meillä on tässä viime jaksoissa ollut just näitä keskusteltuja, ja mä oon siellä ollut se, että joo, no katsomme vähän virtaviivasta, että kun meillä on tää 15 erilaista chattia tässä täällä meidän hyvinvointialueella, että me vähän niin kuin nyt näitä tiivistetään yhteen, niin on siellä varmaan aikamoisia teille näkyviä sitten semmoisia juttuja, missä oikeasti on sit, ja pääsee niin kuin varmaan ihan haasteita. Joo. Että niin kuin merkittäviä. Joo, jos ajatellaan, että tuommoisilla keskikokoisilla hyvinvointialueilla on 500 eri sovellusta käytössä. Osa niistä on eri kunnilla vaikka samaan käyttötarkoitukseen liittyen, että on siinä melkoinen työ saada niinku harmonisoitua tuohon, mitä Antti sanoi, että olisi yksi tiettyyn tarkoitukseen per hyvinvointialue, niin se vaatii ihan vähän vielä jumppaa, että ihan vielä ei ole valmista. Mutta paljon me on saatu aikaa kyllä. Ihan varmasti. Niin, ja sitten sen lisäksi tietysti, että niinku se päivittäinen työ jatkuu siellä koko ajan, että meille tulee Katille ja minun osastolle semmoinen 5,5 miljoonaa palvelupyyntöä vuosittain, joita me ratkaistaan. Eli siinä on aikamoinen määrä, mitä meidän organisaatioiden läpi viedään, niin sanottu häiriö- ja ongelmatiketteinä niitä, tai palvelupyyntöjä niitä käsitellään, mutta siinä on aikamoinen. Myös, että se päivittäinen operatiivinen toiminta tapahtuu siellä sote-ammattilaisen työssä. Sepä, että nyt meillä on tämä palokunnan tämä joku IT-järjestelmä, nyt tämä vähän nyt lagailee, tämä ei oikein toimikaan, niin se on aika kriittistä, niin se toimintavarmuus. Ja kyllähän tuossa on, niinku, ja sori vaan tästä, niinku, kun mä oon kuitenkin semmoinen, niinku on vähän niin kuin Anttikin, että mä oon niinku, tavallaan on erilaista taustaa ja on mennyt amerikkalaisen liikkeiden konsulttimaailmaan, niin siellä on eri niinku,
tai se prioriteetit on niinku vähän niinku kärjistettynä, niin kyllä nyt kun mä esimerkiksi teen tunteet ja työelämäteeman kanssa, niin kyllä siinä on semmoista niinku erilaista tatsia, niin kyllä mä koen myös, että tässä on niinku semmoista syvyyttä, että mä niinku teen jotain semmoista, mikä oikeasti, koska kyllähän jokainen, mitä te voitte virtaviivasta, niin kyllähän se koko aika säästää sitä meidän yhteiskunnan rahaa ja tehostaa sitä tekemistä. Niin kyllä mun mielestä mä kuulen tästä tämmöistä merkitystä. Joo. Saanko tuohon kommentoida, todellakin, koska siihen merkitykseen liittyen itse ajattelin silloin, että tulin töihin tänne siksi, että ajattelin, että tällä voidaan helpottaa ja parantaa niinku niiden sote-ammattilaisten työtä. Niin se on tietysti yksi näkökulma. Mutta toinen näkökulmahan on se, että nyt kun on tämä taloustilanne mikä on, niin me pystymme myös omalta panoksellamme niin kuin vaikuttaa siihen, että se sote kokonaisuutena pärjää paremmin ja on tehokkaampaa ja näin edelleen. Kaikki data kulkee IT-järjestelmissä ja sovelluksissa. Ei ole paperilla enää, mikä on sinällään hyvä, mutta se aiheuttaa myös sen, mistä Marko puhui, että niitä on myös huolehdittava ja ylläpidettävä. Just niin. Ja siitä nyt sitten ehkä voitaisiin siirtyä siihen seuraavaan ajatukseen, eli nyt tämä on se nykytila ja tätä, mitä me tehdään, mutta miten te näette, että mihin te olette menossa? Mikä on IT-työn tulevaisuus? Kun siellä nyt on, koko ajan luemme suuria muutoksia täällä, niin kuin kuluttajana päästään käyttämään tekoälyn erilaisia ratkaisuja, niin miten ehkä sä, Marko, aloitat siitä, että miltä näyttää, mihin te olette menossa, miltä näyttää tulevaisuus IT-alalla? No, kyllähän se tietysti ihan positiiviselta, että se on aika murroksen vaiheessa tälläkin hetkellä, kun niin kuin jo puhuitkin, että tekoäly tässä on jotenkin kaikkien huulilla. Toki meilläkin se on mietinnässä ja miten me voitaisiin vielä virtaviivastaa ja tehostaa sitä toimintaa. Ja kyllähän niin kuin tuossa esimerkiksi sanoin, että se 500 tai 500 000 palvelupyyntöä vuosittain tulee, että jos me nyt tekoälyn ja automaation avulla pystytään virtaviivastamaan esimerkiksi vaikka 10% siitä palvelupyynnöistä pois sen takia, että meillä on joku tekoäly hoitaa sitä osa-aluetta ja lähestyy sitä sote-ammattilaista niissä perustoiminnallisuuksissa. Eli saadaan nopeampaa toimintaa sinne ja meidän asiantuntijat pystytään sitten siirtämään niin sanottu sinne ehkä vielä vaativampiin tehtäviin, kouluttaa vaativampiin tehtäviin, että se ei tee niitä perustoiminnallisuuksia ja täytä niitä peruskysymyksiä sieltä, että miten se hiiri nyt on tai miten se näppäimistö nyt toimii, vaan se tulee automaation kautta ja menee reitittyy sitten ehkä suoraan Katin liiketoimintaan ne palvelut sieltä. Eli kyllä niin kuin tekoäly varmasti tulee mullistamaan, mutta ollaan vielä aika alkuvaiheessa ja meillä on nyt ensiaskeleet otettu siihen uuden toiminnanohjausjärjestelmän kautta, jonka kautta pyritään luomaan sitä niin kuin virtaviivaisuutta ja saada pois siitä esimerkiksi jos palvelupyynnöstä, että jos siitä 10% pudottaa, niin se voi olla sitten loppukädessä vuositasolla semmoinen 10 hengen ihmisen porukka voi tehdä jotakin muuta, mikä auttaa sitten siihen seuraaviin asteisiin, eikä tee sitä niin sanottu perustoiminnallisuutta. Niin ja sitten kun se volyymi on niin suuri, niin sittenhän se on niin kuin, että vaikka me tehtäisiin just se 10% tai vähemmänkin, niin sitten se kertautuu. Juuri näin. Mitä, Kati, sulla näyttää niin kuin siellä millaisia murroksia ja onko niin jotain, tiedätkö, ihan niin kuin teki mielenkiintoista, että minkälaisia osaajia on ja ootko nähnyt siinä, että siinä on niin kuin tapahtumassa muutos, mitä ehkä tulevaisuudessa tarvitaan? Joo, ennen ja edelleenkin tietysti on vielä niitä suuria sankareita, jotka tietää yhdestä asiasta ihan kaiken ja niitäkin me tarvitaan jatkossakin varmaan, mutta kun tällaisia yksinkertaisempia ja ohjeistuksella hoidettavia asioita pystytään jatkossa hoitaa tekoälyn avulla esimerkiksi, niin sitten meiltä ei työt lopu, vaikka jotkut ehkä saattaa niin pelätäkin, vaan se muuttuu monimuotoisemmaksi. Ja koen, että jatkossa me tarvitaan enemmän ihmisiä, jotka pystyy yhdistelemään, niin kuin ratkomaan monimutkaisempia haasteita yhdistelemällä erityyppistä tietoa. Että jotenkin se ajatus, että se tekoäly huolehtii siitä pulkista ja sitten edelleen me olemme niitä, jotka huolehtii siitä aivotyöstä. Joo, ja tässä mä kuulin esimerkiksi yhdessä vakuutusyhtiössä ne sanoi, että kun siellä on niin hyvin se otettu tekoäly ja hyviä uudenaikaisia IT-ratkaisuja, että siellä jopa niinku, ei ollut enää ollenkaan sitä pelon ilmapiiriä, että oh my god, se vie työt, vaan päinvastoin siellä oli niinku henkilökunta, että meillä on pelkästään näitä vaikeita asioita ratkottavana, että kun niin hyvin oli saatu sitä niinku perusjuttua.
Miten sieltä sun perspektiivistä, miltä näyttää tulevaisuuden IT-työ ja tarpeet? Oi, tosi hienolta ja upeata saada olla mukana tämmöisessä, koska siis koko ajanhan tämä muuttuu. Ja tämä niinku tekoäly on siitä kiva, että se muuttaa vähän sitä tekemisen tapaa. Mutta eihän ole olemassa mitään niinku tekoälyä, joka tekisi jotain, vaan tässä niinku meidän tapauksessa niin palvelupyyntö on palvelupyyntö ja tulevaisuudessakin on niinku palvelupyyntöjä. Et näitä me tullaan käsittelemään nyt vaan niinku joku tekoäly, niin se pystyy lukemaan muutamassa sekunnissa tuhansia dokumentteja ja löytää sieltä se olennaisen tiedon, mistä niinku jollain meidän asiakaspalvelijalla menisi aika pitkään opiskella ne kaikki. Ja silloin se nopeuttaa, helpottaa työskentelyä, jolla se keskittyy enemmän niihin asioihin, mitä sä osaat. Ja taas just mitä Katikin sanoi, että silloin pitää ymmärtää enemmän ympäristöä ja muuta. Ihan samaa työtä, mutta niinku sitä tehdään ehkä vähän fiksummin ja vähän eri tavalla. Ja se on meillä kulttuurin muutos. Et meidän täytyy niinku kaikkien opetella se, että nyt me toimitaan näin ja tulevaisuudessa on menossa tätä kohti ja ei se mitenkään yön yli tuu, vaan vähitellen pikkuhiljaa ja muutaman vuoden kuluttua niin mekin ollaan jo pitkällä siellä. Mutta kyllä se ajatus on se, että semmoiset kaikkein tylsimmät tehtävät, niin niiden tekeminen tulee helpottua hirveän paljon, jolloin osaamista meidän sit ihmisiltä tarvitaan yhä enemmän. Siihen se johtaa. Mutta se tarvitsee myös, just niin kuin sanot, on kulttuuri ja se niinku asennemuutos, että kyllähän sun pitää olla niinku siinä myös, niinku, ja taas mä innostun niinku tunteiden kannalta, että mä näen sitä tuolla mun duunissa tosi paljon, että ihmiset myös niinku ahdistuu siitä välillä, että mä oon niinku ajatellut, että mun tehtävä on tää ja mä oon nyt näin, että nyt se muuttuukin ja siinähän tarvitaan niinku vaikka sosiaalisia taitoja, yhteistyötä, kaikkea tämmöisiä, mikä ehkä ei ole ollut semmoinen sun ehkä vahvin tai semmoinen, mihin sä oot tottunut, niin näette sitten siellä teidän ammattilaisissa esimerkiksi tämmöistä tuskaa, tai näette sitten, että siellä on niinku tosi innoissaan, tai tuleeko enemmän nyt kemistitaustaisia tyyppejä sitten teillä rekrytoitavaksi, jotka osaa ajatella vähän tuolta ja tuolta kannalta? Joo, en tiedä minkälaisia kokemuksia kemistitaustaisista on laajemmin ollut, mutta voihan se olla, ja onkin jo nyt oikeastaan, että kyllähän me on rekrytoitu, niin kuin nyt viimeksikin, meillä on sote-ammattilaisia, ihan niitä, jotka on tehnyt terkkari- tai sairaanhoitajan työtä. Sitten meillä on ihan farmasian alan ihmisiä palkattu ja sitten tosiaan tällaisia, keillä ei ole oikeastaan taustaa kummastakaan. Ja silti olemme tänne niin kuin sukeltanut, että ehkä se sitten vähän vapauttaakin sitä, että ketä kaikki voi tämmöisellä alalla työskennellä. Ja ehkä niin kuin itse toivoisi, että nuoret ja vähän kokeneemmatkin alanvaihtajat ajattelisivat niin kuin laajemmin sitä, että mihin kaikkeen mun tiedoilla ja osaamisella pystyisi niin kuin hakeutuu. Koska se on tosi laaja kirjo ja sitten kun on valmista pääomaa, tiedätkö, sitä osaamista aika paljon, niin sitten se uusien tietojen opettelu ei siihen päälle välttämättä ole hirveän haastavaa, vaan sehän on enemmänkin innostavaa, että kaikkein hauskintahan on just se, kun se oppimiskäyrä on tosi korkea. Niin on. Ja sitten mä aina mietin välillä, että onko sitä vaan itse niin omituinen, että et haluut, että okei, nyt mä osaan tämän ja nyt mä työnnän nenäni ja vähän niin kuin vaikeutan tätä jollain. Mutta kyllä se taas toisaalta me tiedetään, että ihminen niin kuin haluaa kehittyä ja ihminen haluaa edistyä. Että vaikka kuinka niin kuin sanotaan, että no ei kun mä haluan sitä tuttua ja turvallista, niin kyllä me silti halutaan sitä kehitystä, mutta totta kai se varmaan sitten se määrä ja millä tavalla ja onko sitten kuitenkin semmoinen tietty osa, että kaikki ei sä räjähdä uudeksi. Sä mainitsit, mulla jäi itse asiassa nyt tämmöinen IT-tyyppinen niinku kysymys mieleen, niin kun sä mainitsit sivulauseessa, että teillä tulee uusi ohjausjärjestelmä. Niin, toiminnanohjausjärjestelmä siis niin 2MIT:lle. Niin, me ollaan käyttöön otettu tänä vuonna uusi toiminnanohjausjärjestelmä, jossa tämä automaation ja tekoälyn ominaisuudet on paljon enemmän kehittyneempiä kuin edellisellä toiminnanohjausjärjestelmällä, jolla me pyrimme tehostaa sitä meidän toimintaa ja tuomaan sinne asiakkaille lisää palveluita sen kautta. Joo, että se mahdollistaa teille. Kyllä, se mahdollistaa meillä niin kuin kehittyä myös sitten sen osalta ja tuoda sitten lisää ominaisuuksia. Ja toinen asia, mikä minua kiinnostaa, koska niin kuin tälleen kun katsoo kuitenkin sivusta IT-alaa, kaikki puhuu just tekoälystä, mutta onko siellä joku toinen disruptio tai joku toinen teknologinen murrostapa? Onko meillä tapahtumassa jotain, nyt kun on tämmöinen asiantuntija vieressä, niin jotain, mikä on samalla lailla iso muutos esimerkiksi teidän alan työssä, vai onko se nyt niin kuin nimenomaan tämä? No Antti voisi varmaan strategisesti sitä, mutta oikeastaan mikä minua tässä niin kuin tekoäly on aivan loistava
ominaisuus, mitä on tulossa, tai kun se osataan oikein hyödyntää, mutta sitten valitettavasti siinä tulee se toinen varjopuoli, eli meidän tietoturva ja kyberturva on tietysti tässä aika merkityksellisessä roolissa, eli nyt niitä ihmisiä, jotka ei ole IT-ammattilaisiakaan niin syvällä ollut, niin nyt nekin pystyy niin kuin hyödyksi käyttämään tekoälyä semmoisiin asioihin, mihin ne ei ole koskaan aikaisemmin edes osannut, kerrot vaan tekoälylle, niin se tuo sulle jo ne ratkaisut, vaihtoehdot. Eli tämä tietoturva meillä on kuitenkin joka päivä meidän arjessa yksi tärkeimmistä asioista, ja se on aika isossa otsikoissa, monesti lehdissäkin pääsee aika nopeasti. Et ihan nyt ei ole, nyt nämä merikaapelitkin on tässä noussut aika voimakkaasti. Kaikki tämä on meidän arkea ihan joka päivä. Meidän pitää huolehtia siitä palvelun jatkuvuudesta ja elinkaaresta, ja sitten tämä tietoturva tulee merkitykselle. Ja nyt tämä tekoäly on myös se toiselta puolelta hiukan niin kuin tuo semmoisia toisia ajatuksia, mutta Antti varmaan strategisesti osaa sitten muuten täydentää tota. Joo, mä mietin, sano vaan. Niin, siis jos tämä tekoäly just näin, että jos se osaa kohta lukea ja kirjoittaa hyvin, niin eihän se sitä poistaa, että sun ei sitä asiaa pitäisi osata. Sun ei vaan täydy naputtaa sitä näppäimistä, että sama asia. Mutta kyllähän tässä on tapahtumassa hurjia trendejä, just tämä, mitä Marko mainitsi, että nythän on tapahtunut tämä, että tämä tieto on leviämässä kaikkialle, että joku myy, että täällä on meidän pilvipalvelu ja joku sanoo, että täällä se pitää olla sairaala jossain kellarissa ja muualla ja tämän niin kuin hallinta, että no missä sitä sitten on ja kuka siihen pääsee käsiksi. Tämä on ihan oma maailmansa. Tällä hetkellä huomattiin jonkun Ukrainan sodan mukana, että niillä oli ihan taivaan lahja, että ne sai vietyä ne kansalliset tietovarannot ulkomaille, koska siellä ensimmäiseksi yrittiin tuhota ne, jos menee tilijärjestelmät yhteiskunnasta, ne ei tiedetä kuinka paljon kelläkin on rahaa. Kaikki tällaiset asiat on nyt niin kuin tulossa tosi lujaa tähän mukaan ja jatkuvuus. Mutta siis tämä on mahtava matka. Tämä muuttuu joka vuosi ja koko ajan. Eihän tämä tähän lopu. Taas hyvät myyjät keksii uutta myytävää ja firmat keksii tietysti uusia prosesseja ja muita. Ja sitten me ollaan taas ne, jotka avustaa niiden käyttöönotossa niitä hyvinvointialueita. Me ollaan niinku se tulkki ja se opas siellä, että se on se meidän tehtävä. Ja sen takia meidän pitää ymmärtää nämä kaikki. Ja se osaaminen on kauhean laaja-alasta. Et kyllä voi sanoa vaan, että kyllä se on haastavaa nykyisin, kun sun pitää ymmärtää sitä sotea tai pelastuslaitosta ja samaan aikaan kaikkia näitä. Niin ei mitään, mutta tervetuloa opettelemaan. Siitähän tässä on kyse. Sehän tämä on kivaa. Eikö sepä? Ja mun mielestä mä tuossa ajattelinkin, että tuossa toisaalta just se semmoinen, että uudistuu ja näin, mutta teidän alallahan on hirveän tärkeää, että se myös ollaan sillä tavalla niin kuin järkeviä ja niin kuin varuillaan silleen, että ne tehdään myös niin kuin tietyllä maltilla, koska ne vaikutukset, että jos joku asia menee mönkään, niin on tosi kriittisiin asioihin. Että vaan tulit mieleen vaikka taksiuudistus, että hienoa, että lähdettiin vaikka uudistaa, mutta samaan aikaan voi olla, että jossain mentiin liian nopeasti, koska sittenhän siitä tuli se niin kuin, tavallaan vähän backlash siitä, että sit se ei olekaan kaikilla on semmoinen hyvin, niin sitten just mietin sitä, että teidän alalla se just varmasti, teillä on siinä se niin kuin järki ja lähdetään mukaan uuteen. Mutta ehkä siinä mennäänkin tähän meidän viimeiseen osa-alueeseen, että just tämä, ja on tässä tullutkin just, että miten te nyt sit katsotte sitä tulevaa ja miten te valmistaudutte siihen tulevaan, että miten se nyt, niinku, mitkä on ne next stepit, oli uusi toiminnanohjausjärjestelmä, mitä muuta on tulossa tai miltä se tulevaisuus nyt sitten näyttää? Niin, siis elämä on ikuista oppimista ja meidän täytyy saada meidän ihmiset ymmärtämään ja oppimaan näitä asioita ja ei se tapahdu mitenkään muuten kuin, että he ryhtyy tekemään niitä. Ja se on se meidän tehtävä. Koko ajan mennä eteenpäin ja huolehtia siitä, että kaikki ne meidän 900 plus ihmistä on mukana. Kyllä me sillä pärjätään. Ja me tehdään hyvää työtä. 900 teitä kaikkea. Joo, se on tosi hienoa. Taitaa olla 900 000 välissä. Wow, et heidän pitää pysyä mukana ja he on ne, joiden pitää ymmärtää tekoälyä, ei mun. Joo. Miten sulla siellä niin kuin konkreettisesti, niin miten näkyy tämä työn tulevaisuus ja miten te olette valmistautunut? Joo, no se näkyy just silleen, että pitää tarjota meidän ammattilaisille mahdollisuuksia kehittyä. Ja tietysti nyt kun sitten tehdään just sitä yhtenäistämistyötä siellä hyvinvointialueilla esimerkiksi, niin koko ajan meidän ammattilaiset opiskelee ja opettelee niitä uusia järjestelmiä, tätä uutta toiminnanohjausta ja opettelee ymmärtämään tietysti myös sitä, että mitä se tekoäly tuo lisää siihen heidän työhön. Mutta just ehkä se kulttuurin muutos, että kyllä meidän johtajien pitää osata ja ymmärtää, niin kuin kannustaa siihen, että hei, tämä on hyvä juttu, tämä
itse asiassa tekee teidän työstä entistä mielenkiintoisempaa, ei vie töitä, vaan ehkä jopa tuo sitä lisää, kun se meidän asiantuntemus kasvaa, koska ne tarpeet siellä hyvinvointialueilla tämän IT-alueen kehittämiseksi ei tule häviämään, päinvastoin ne kasvaa koko ajan, koska niitä mahdollisuuksia täytyy hyödyntää. Että ehkä itse näen niin, että tälle ihmisten johtamisen näkökulmasta niin se sellaisen kulttuurin luominen, jossa ihmiset ovat innostuneita siitä, että tämä oikeasti muuttuu, kehittyy ja minä muutun sen mukana. Niin se olisi musta niin. Olisiko se sun vastaus mun viimeisen kysymykseen, että mistä sä oot eniten innoissasi? No osittain joo, koska mä oon innoissani siitä, että saa olla muuttamassa tätä työelämää ja työmaailmaa niin kuin tällä tavalla, että se nähdään mahdollisuuksien maailmana eikä sellaisena puristavana, että apua, mitä tässä tapahtuu. Just niin. Mites sulla se näkyy sun kulmasta tämä tulevaisuuden työ ja valmistautuminen siihen, ollaan vähän puhuttu, ja mistä sä oot eniten innoissasi? Tämmöinen kaksiosainen kysymys. No kyllä se meilläkin, niin kuin alussa sanoinkin, että me ollaan se tietotekniikkapalvelut, eli on PC:tä ja on serveriä ja on verkkolaitetta, niin kyllä siellä koko ajan myös se niin kuin teknologia. Asiantuntijoiden pitää koko ajan kouluttautua siihen, että ei voi jäädä, että meidän osaamista tarvitaan siellä vanhankin osalta vielä pitkään, että ne tulee ole elämään pitkään meidän mukana, mutta nyt tämä pilveistyminen ja sovellusten muutokset tapahtuu ja huomioidaan. Sitten tulee se tekoäly niin kuin verkkopuolellekin valtavasti, sieltä tulee semmoisia ominaisuuksia sinne verkkoteknologiaan, jotka edesauttaa sitten niiden verkkojen rakentamista ja se monitahoisuus, järjestelmällisyys, niiden integroiminen yhteen ja rakentaminen, niin kyllä siellä on niin kuin valtava potentiaali vielä muuttua ja tehostaa asioita ja saada niin kuin asiat eteenpäin ja oppia meidän porukalla. Ja kyllä tietysti tämä oppimatka itselläkin on ollut monitahoinen, niin kyllä tämä innostaa, että tässä ajattelussa, että vaikka mä en ole sote-ammattilainen, mutta tämä ajattelumalli, että joskus kun on tehnyt siellä teollisuuden puolella, niin sieltä on tullut jotain elektroniikkaa toisessa päin, niin kyllä mä niin kuin näen tässä, että mikä innostaa, että me toivottavasti pystymme niin sanottu terveempiä potilaita tulisi linjan toisesta päästä niin kuin kärjistäen vähän rumasti, mutta niin kuin se on se meidän tehtävä, että sote-ammattilaiset, ne on ne ammattilaiset, kun hoitaa tietysti ne, mutta niillä on ne välineet, millä ne hoitaa, niin ne olisi mahdollisimman hyvät sitten niin, ja siihen. ne pystyy, niin ne toimii niin, että ne voi keskittyä esimerkiksi siihen kohtaamiseen, mitä mä mietin aina tuolla, että se järjestelmä on siinä sivussa ja se hoitaa ne tietyt jutut, niin se asia on täydellistä. Että. Mites Antti, miten sä näet siitä tulevaisuudesta ja sitten ehkä vielä niin kuin toi ennen kaikkea, että mistä sä oot innoissasi? Joo, siis mähän itse teen vähän tämmöistä niin luovaa työtä, eli tehtävänä on aika paljon tuottaa niin kuin tekstiä ja niin kuin tämmöisiä ajatuksia ja esityksiä, niin mullahan se on täydellisesti muuttunut siitä perustekstin tuottamisesta niin editoimiseksi. Niin. Mutta eihän se ole poistanut sitä osaamisen tarvetta, se on lisännyt sitä, että munhan täytyy ymmärtää, että mikä se pohjaa, mitä mulle tuotetaan. Et itse asiassa niin osaamisen tarve mun mielestä jopa kasvaa siinä. Sä niin ymmärrät, että mikä tässä on olennaista ja mikä tässä ei. Mutta kyllä se kaikkein tärkeintä on niinku se, että kaikki menee tässä nyt eteenpäin ja tämäkin on uutta. Ja et pitää olla niinku innoissaan ja tohkeissaan näistä asioista. Et sun pitää niinku oikeasti tuntea se, että on kivaa. Niin silloin sitä vähän niinku jaksaa tehdä koko ajan, jaksaa tutustua ja jaksaa niinku pohtia, että mistä tässä voisi olla kyse. Ja kun tulee joku uusi asia, niin jaksaa kokeilla sitä, että ajaa, näin se tekee. Siitä kai tässä on kyse. Ja niin kauan kuin on se kipinä ja into oppii ja tehdä eteenpäin, niin onhan tämä kauhean kivaa. On sellainen olo aina, että kun saa olla mukana tämmöisessä. Et se tuntuu jotenkin silleen jälkeen, että vau, että tässäkin saa olla mukana. Se mua ajaa eteenpäin, että tämä muuttuu koko ajan ja mä saan olla mukana. Joo, mä jotenkin tässä, kun lopetellaan keskustelua, niin just kuulen sen, että aika magees ajassa, että ei varmaan aina tuu tämmöistä niin kuin vaikka tekoälyn murrosta, ja sitten jotenkin tämä myös, niin kuin, että onhan tämä niinku henkisesti myös sitä, että just sä sanot tosi monta, niinku, tai te kaikki sanotte niinku tunnettavaa, että sä oot utelias ja sä oot innoissasi, ja sit toisaalta mä niinku näen myös, että siinä pitää kyllä kasvaa henkilönäkin, että kun nyt ei niinku voi tietää tavallaan kaikkea, että kun tää on kaikille tosi monet tässä ajassa olevat asiat on uusia, niin kyllähän sun pitää sellainen tavalla ollakin aika nöyrä ja silleen kuunteleva ja auki ja näin, niin sit mun mielestä se on taas niinku hyvä suunta, kun ajatellaan tätä niinku isoa kuvaa, että me mennään niinku ihmisinä
toisten luokse sillä tavalla, että me halutaan oppia ja niin kuin laitetaan ehkä ekosivuun ja ollaan niin kuin yhdessä ratkaisemassa. Ja just niin kuin mä sanoin tuossa heti alusta, että mä koen todellakin, että se, että teidän tämä mitä te teette, niin on niin kuin merkityksellisempää kuin ihan niin kuin, tai moni muu IT-työ, sanotaan näin, en yhtään väheksy kenenkään ammattia, mutta hei, kiitoksia tosi paljon teille teidän vierailusta. Tosi mielenkiintoinen keskustelu. Olisin voinut jatkaa vaikka kuinka kauan, mutta kiitoksia tästä ja kiitoksia kaikille linjoille oleville. Ensi kerralla taas jatketaan jollain uudella aiheella ja olkaa 2MIT:hen yhteydessä, jos tämmöinen työ kiinnostaa. Tämä oli tämmöinen myös intro vähän teille niin kuin takahuoneeseen, että mitä kaikkea siellä tapahtuu.